No mitä sinulle ei kuulu? No mä oon ihan just ok. No mulla on se uusi tuuni, mutta se on aika kaukana himasta. Mä menen tässä tuuni ja sitten takaisin himaan. Se on noin 30 minuuttia, en tiedä. No katsotaan miten se menee uusi tuuni. Mä menen sen tähmäkkarin syömään, mitä ajattelet? Hei ja tervetuloa uuden opetusvideon pariin. Tänään mä haluan kertoa vähän slangista. Aloitetaan ihan helposta sanasta. Duni. Duni on työ. Mä oon töissä. Mä oon duunissa. Toinen kätevä sana on tösä. Tösä tarkoittaa bussi. Minä menen työhön bussilla. Minä menen työhön bussilla. Voimme sanoa toisella tavalla. Mä menen duunin tösällä. Mä menen duunin tösällä. Ja kolmas sana on hima. Hima tarkoittaa koti. Mä oon himassa. Mä oon kotona. Mä oon himassa. Mun lempiesimerkki on mäkkäri ja hese. Mäkkäri tarkoittaa McDonald's ja hese tarkoittaa Hesburger. En halua mennä mäkkäri. Mennen Heesen. En halua mennä McDonald'sin. Mennen Hesburgerin. Ja nyt harjoitellaan vähän. Minulla on teille pieni harjoitus. Lukekaa lauseita ja sitten sanokaa toisella tavalla käytämällä slangisanoja ja puhekieltä. Minun työssä oli kokous. Mun duunissa oli kokous. Minä olen kotona. Miten sanotaan toisella tavalla? Mä oon himassa. Mistä se bussi lähtee? Mistä se dösä lähtee? Eilen olin McDonald'sissa, menen Hesburgerin. Eilen olin Mäkkärissä, menen Heseen. No sinä kaikki. Kiitos kun katsoitte videon. Nähdään. Hei hei.